Tervetuloa kaikki. Tänne tervetuloa kaikki. Me nyt aloitetaan, mennään testaamaan Among Usia. Mennään testaamaan Among Usia. Mä oon joskus pelannut tätä. Oon pelannut kavereitten kanssa. Oon pelannut Among Usia. Joten let's see. Mitä tästä tulee. Okei, nyt etsitään ensimmäisenä servu. Mä en halua mennä mitään hide and seekia. Mä haluan mennä... Mikä toi ihan klassikko? No, mennään tänne. Tänne servulla vaikka. Okei, ei sitten. Mennään tonne. Okei. Mitä nää jengit chattailee? Shit. Mulla tulee jotain ilmoituksia. Okei. Katsotaan mikä me ollaan. Eka rani. Ja me ollaan crewmate. Oh my god! Noniin. Okei. Tehdään tehtäviä. Otetaan roskat tästä. Seurataan tuota nuolta tonne. Pamahti joku nuoli. Meinaaks niin. Täällä on toiset roskat. Mennään tekemään nämä toisetkin roskat tästä nyt sitten. Noin. Sitten. Joku sammutti valot. Mennään tekemään. Jep, mä näin tää. Mä näin tuon aika nopeerani. Broidi, vuotta tää selittää. Oikeesti. Mitä toi selittää? Se on... Mitä toi selittää oikeesti? Se on sininen. Ei, se ei ole vaitti. Se olet sinä. Blue. Se on sinä. Broidi. Broidi. Nyt jos... Broidi, nyt ihan oikeesti. Kiitos. Tää alkaa selittää tuot chatissa jotain ihan omituista. Yellow was an imposter. Tää on 2 simppaa. Oh shit. Mulla oli täällä joku lataustehtävä. Mennään sitä ketään nopeasti. Otetaan 3 sekkaa. 1. Niin. Tehty. Sitten mennään tekemään tuolta toinen. On täällä toinen ilmeisesti. Laitetaan tää. Jos te haluatte nähdä näitä Among Us-videoita enemmän, niin pistäkää kommentteihin, että oliko hyvä video. Niin jos te tykkäätte tästä, niin mä tuun tekemään näitä lisää. Tehdään tosta noin. Mä oon hyvä crewmate, mä oon tehnyt melkein mun kaikki taskit jo. Noin. Täällä on vielä. Mä jotenkin luotan tuohon vihreäseen.
Ootas, katsotaan kameroista, jos nähtäis jotain. Okei, ei nähty mitään. Onko mun täällä tässäkin? Ei, mulla on täällä yksi tässäkin. Mun pitää puhdistaa ventti. Okei, pistetään. Katsotaan mitä jengi vastaa, missä se on. Kukahan se olisi? Viper or normal? Katsotaan nyt. Me tullaan pelaamaan muutama rani. Rani tätä tässä näin. Meillä ei ole mitään aikataulua, paitsi jos mun tietokone crashaa taas. Katsotaan mitä nää nyt täällä tekee. Okei, normal. Mitä? Se on, no, ei sano, että se on pinkki, niin kumpi pinkki? Kumpi pinkki? Oho. Mitä? Miksi jengi voi? Valkosta, mikä se väärää on tehnyt? Niin, tai se olisi voinut self-reporttaakin, että... Ootas, mä katon missä mulla on tehtäviä. Mulla on viepo näissä yksi. Ja valot sammutettiin, mennäs nyt hoitaa se. Mennään hoitaa valot nopeasti. Noin. Sitten mennään veaponiin. Mitäs tässä tehtävässä pitää tehdä? Mä ammun noita. Ammutaan nyt muutamat asteroidit tähän väliin. Oppa! Toi mennäs me lähtee tuolta. No. Sitten. Vika tässäkin on shields. Noi. Mä nyt menen tekemään noin tehtävät. Tai siis tänne. Täältä. Noi. Mä oon tehnyt mun kaikki täskit jo. Eli nyt me voidaan joko venää, että me impa tappaa meidät. Tai sitten koitetaan metsästä imppaa. Mä veikkaan, että toi toinen on parempi idis. Joku on nyt kyllä kuollut, kun joku liivas. Oppa! Täällä oli. Kommunistates. Onko se tolleen? Miksi mä? Okei, skipataan nyt. Mitä mun pitäisi kokeilla? Mitä mun pitää? Luuletko sä nyt, että mä oon... Mitä Mitä tossa just äsken kävi? Okei, mitä tossa just äsken kävi? Okei, mulla ei ole mitään hajua, mitä tässä kävi. Mennään Joonatan tänne servulle.
Noniin. Uusi servosu, uut kujat. Mä haluan tehdä mulle niinku hieno skini. Otetaan tommonen. Laitan vaikka ton. Sitten. Okei, joo, aika sitten. Okei, katsotaan mikä me ollaan. Crewmate. Selkis. Mitä? Mä pystyn katsomaan, ketkä on hengissä. Mulla oli kafetearissa yksi tehtävä. Mennään tekemään. Ja valot sammutettiin. Tyhjennetään roskat. Taas eka tehtävä, roskien tyhjennys. Otetaan tosta noin vähän. Okei. Missäs tämä on? Älkää huoleko, mä tuun tekemään Minecraft-video. Mä kuvasin teille sit yhden videon. Mä tein sit videon teille. Se ei jostain syystä ei kuvannut sitä. Mä en ymmärrä minkä takia se ei kuvannut sitä. Mutta ei sille voi mitään. Mä aloitetaan semmoitteesta, mulla on talo valmiina. Semmoitteesta kohdasta sitten seuraavalla jaksolla. Okei, mulla ei mitään. No juu. Kysytään, että kuka ois. Mä en tiedä miksi, mutta mulla on joku refleksi homma itselläni, että mä äänestän Ei mulla oikeesti oo mitään. Ei mulla oikeesti mitään. Mutta joo, jengi skippas. Okei, meillä ei oo mitään hajua kuka ois. Joten tää on vähän huonohko tilanne tällä hetkellä. Ootas, ketkäs kaikki on kuollut? Tässä on kuollut noin moni jo. Okei. Impostorit log in. Kirjaimellisesti. Montakohan imppaa tässä on? Kato kaikki. Tällainen samalla. Okei. Missäs toi oli? Miksi toi? Tämä tarkoittaa tätä tässä. Miksi nää tätä kyselee? Okei. Äänestetään sitä sitten. Mulla ei ole siis oikeasti mitään hajua, minkä takia nää äänestää tätä, mutta äänestetään nyt sitten. Kun kerran nämä muutkin haluu äänestää tätä. Mutta kiitos ihan sikana, että mä oon saanut näin paljon suosioa jo. Oh my god. Siis. Broidi, eikö sä oot nyt päätettyä ihan oikeesti vai? Oh my god. Tästä tulee pitkäran. Tai sit me vaan kuollaan. Katsotaan miten meillä käy. Voi mä menen sabotaasi. Kuka se oli, kuka venttasi siinä? Oliko se toi? Toi on self-reportti. Mä olin niin satovarma, että joku venttasi mun vieressä.
Sitten vähän aika siitä. Se on se. Mä oon ihan 100 varma, että se on se. Äänestäkää nyt tää jätkä helvettiin täältä. Sori kiroilu, mutta äänestäkää tää nyt jätkä pois täältä oikeesti. Katsotaan miten meillä käy. Emma ja Wasabi. Äänestäkää jo. Se on Bobo. It's Bobo. Mitä? Tuo. Sori kiroilu taas, mutta anteeksi. Mitä? Eiku toi ole. 2 timppaa vielä. Oh my god. We are cooked. Me ollaan tosi kakattui nyt. Mennään kafeteriaan sillä joku venttas. Ai siitä. Broidi, se ventas! Se ventas! Ymmärrättekö? Se on Bobo! It's Bobo! Se ventas! Yeah! Sieltä se katos se jätkä. Come on. Mä oon ihan 100 varma, että se venttas. Mitä? Okei, nyt ei ainakin himppa tappaa mut. Tai jos ei mua tapeta, niin sit mut äänestetään pihalle. Pihalle ton takia. Common sabote. Joo, no niin, voi vittu. Se oli... Juu. Tää video oli tässä. Jos te tykkäsitte tästä videosta, niin tykätkää ihmeessä ja tilakkaa ja jakakaa kavereille. Niin. Tykätkää ja tilakkaa, kommentoikaa, jos tää oli hyvä sarja, niin mä näen, että te haluatte nähdä näitä lisää. Jos te ette tykännyt, niin tykätkää ja tilakkaa silti. Joo. No, se olisi muuten ensi video. Se olisi morjesta!